Joo. Huomenta. Mä oon ihan sikaväsynyt. Meni taas tosi vähän niitä tehtävien kanssa. Tälleen. Väsyttää. Mut kai sitä vaan pitää nousta ja lähtee kouluun. Joo, huomenta. Suhteellisen virteä aamu. Kohta pitäis lähteä kouluun. Kahvit on juotu, suihkus on käyty. Mä tiedän. Kyllä se tästä. Joo, huomenta. Kello on tosiaan 12:30 aamulla, tai siis päivällä. Mut tosiaan mä heräsin vasta äsken. Ja syön aamupalaa. Ja siis on maanantai, että periaatteessa koulupäivä. Mutta mulle tää on vapaapäivä. Koska mulla oli vain 1 tunti. Niin mä en viittinyt mennä kouluun. Heräsin just ja mä tajusin, että mä oon 1 tunnin myöhässä. Ei hyvä. Huonompi homma. Eikä tässä mikään muu auta, kun vetää kamat päällä vaan ja lähteä sinne kouluun opiskelemaan. Tänään pitäisi vähentää illalla koulujuttuja. Ja huomenna ja ylihuomenna ja sitä ylihuomenna ja perjantaina ajattelin kyllä ehkä mennä pelaa sulkapalloa. Minä sulkapallo. No joo. Ehkä se sit tän kerran menee. Ei vaan mä oon hyvä sulkapallos. Vaikka mä en ole koskaan niinku harrastanut sitä, mutta se on kiva urheilua. No niin, ja koska tänään on juhlapäivä, totta kai, niin mä loihtisin itselleni pelkkää jauhelihaa. Elikkä mä syön pelkkää jauhelihaa. Ja se johtuu ihan vaan siksi, että mä oon kyllästynyt tohon makaroniin. Perusopiskelijaruoka. Mut joo, tästä nyt oikeastaan sit menee. Mulla on oma asunto tän keittiö. Hieno. Joo, eli me tehdään tämmöstä Sampa auttaa mua. Tämmöstä niinku Sampa. Hei ihan oikeassa pilaa. Joo, eli me näytetään teille Sampan kanssa taikatemppu. Mun pitäisi huomenna esittää niinku koulussa tämmönen kemiallinen taikatemppu, johon liittyy kemiallinen reaktio. Ja tää on vähän niinku lapsille suunnattu, että mun pitäisi niinku selittää ja näyttää, että niinku lapsille, onhan mun luokkalaiset tavallaan niinku lapsia, mutta niinku, että periaatteessa on tarkoitus niinku olla lapsille suunnattu. Nyt tapahtuu temppu. Koska se tulee sieltä yli. Älä enää paljon. Alaspäin. Vauhtsi. Se oli fail. Uusi. Hae kynttilä. Taas uusi. No pakko.
Joo, siinä ei ole tarkoitus niinku... Tai tempun tarkoituksena on se, että toi niinku... Jos mä nyt osaan selittää, että kun mä oon harjoitellut tätä selittämistä. Elikkä siis tossa kannussa on etikkaa. Ja siihen lisätään soodaa ja sitten tulee kemiallinen reaktio ja sitten siitä tulee hiilidioksidia. Ja sitten tuossa kynttilässä on liekkitulta, eli happea, ja hiilidioksidi on painavampaa kuin se happi, niin sitten kun me kaadetaan vähän niin kuin tuosta kannusta niin, että sen ei ole tarkoitus edes niin kuin koskea tuohon liekkiin. Samppahan se uusi kynttilä. Niin sen pitäisi syrjäyttää se happi sen hiilidioksidikaasun. Ja syrjäyttää toi happi ja sammuttaa toi liekki, mut mä nyt vahingossa kaadoin tota liuosta tonne. Joo, eli ollut vähän hajonainen päivä tänään ja nyt on taukoa. Ei me olla tehty tätä videoblogia. Musta on otettu pari haastattelua. On vaikea olla suosittu ihan oikeesti. Mut nyt mä katkaisen tän video, ette te näe mitään pahuuksia. Hyvää iltaa. Mä oon taas koulutehtävien parissa yllätys. Pitää suoritella vielä vähän rästejä ja muita tehtäviä, et pääsee varmasti huhtikuussa erikoistumaan sitten. Joo, eli tosissaan me erikoistutaan huhtikuussa. Et mä luultavasti erikoistun, tai siis on hakenut lapsiin lasten ja nuorten hoitoja. Kyllä tässä on niinku häsläämistä ja kaikkea, että saa aina tehtyä. Ja sitten on ensi viikolla huomenna meillä on koe ja ensi viikolla on 2 koetta. Et huomenna meillä on sentään niinku aineistokoe, ettei niinku tarvitse sillä niinku ihan hirveästi stressata. Mutta ensi viikolla on sitten maanantaina koe ja keskiviikkona kemiaa. Et on tässä niinku niin sanotusti opiskeltavaakin. Mutta pitäis vaan jaksaa ja huomenna on onneksi perjantai, et pääsee viikonlopun viettoon.